joka viikko treenaa olympiata yhden sekunnin nopeutta. Joka viikko treenaa olympiata yhden sekunnin nopeutta. Pumpset, pikee, topless, volleyball. Se ei ole niinkään kyse siitä, että osaa sen jutun, vaan siitä, että hallitsee sen. Ei olla hyvä, vaan voi olla parempi. Varsin maailman ennätystäkin on tullut tehty siinä. Mä joka viikko treenaan olympiata yhden sekunnin nopeutta. Mä joka viikko treenaan yhden sekunnin nopeutta. Mä joka viikko treenaan olympiata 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 yhden sekunnin nopeutta. Sosser.